Kasvuohjelma podcast. Painavaa asiaa kasvinviljelystä. Tervetuloa kuuntelemaan Hankkia Kasvuohjelma podcast-lähetystä. Tämän podcast-sarjan tarkoituksena on paneutua laajasti suomalaiseen kasvintuotantoon, kasvuohjelman tuotantopanosten sekä täsmäviljelyyn liittyvien palveluiden näkökulmasta. Tämä on Hankkia Kasvuohjelma podcastin ensimmäinen jakso. Aiheena on viljalajikkeet, siementuotanto sekä opit menneeltä kasvukaudelta. Minä olen Juho Lassi, toimin Hankkijalla tutkimusmestarina. Äänessä tänään myös siementen tuoteryhmäpäällikkö Tuomas Uusitalo. Kylvösiemen on kasvintuotannon perusta ja siihen liittyy lukuisia valintoja, joita viljelijän pitää tehdä vuosittain. Mitä lajia ja lajiketta kylvän? Hankinko sertifioitua siementä? Minkä takia kannattaa kylvää uudella lajikkeella? Muun muassa näihin kysymyksiin sekä viime kasvukauden ominaispiirteisiin paneudutaan tässä Kasvuohjelma-podcast-jaksossa. Nyt eletään talvikautta, joten on hyvä aika tehdä yhteenvetoa viime kasvukaudesta sekä pikkuhiljaa suunnata katseet tulevan kevään kylvöille. Tässä vaiheessa vuotta on menossa myös kokeiden suunnittelu. Päätetään, minkälaisia kokeita kylvetään ja mihin koepaikoilla. Niin, ihan aluksi Juho voitaisiin kerrata, että minkälaista toimintaa kasvuohjelman koetoiminnassa tehdään kasvukauden aikana? No jos mietitään ihan ensin näitä koeruutuja, mitä meillä on ympäri Suomea, niin ehdottomasti eniten meillä on tämän tanskalaisen Nordic Seedin jalostus- ja lajikekokeita, missä pyritään löytämään uusia viljalajikkeita tänne Suomen olosuhteisiin. Meillä on Suomessa menossa monitahoisen ohran jalostusohjelma sekä kevätvehnän jalostusohjelma, ja sen lisäksi testataan myös paljon valmiita lajikkeita eri koepaikoilla. Ja näiden koeruutujen jalostuskokeiden lisäksi meillä on toki myös sitten havaintoruutuja, jossa meillä on paljon esillä myynnissä olevia lajikkeita, jossa sitten viljelijät pääsee tutustumaan ihan pellon laidalla konkreettisesti näihin lajikkeisiin, miltä ne näyttää, miten ne kasvaa. Ja sitten on ihan suuremman mittakaavan peltodemoja, missä ihan isoilla peltolohkoilla näitä uutuuslajikkeita testataan. Joo, sehän on tärkeää, että Suomeen jalostettavia lajikkeita testataan myös Suomen olosuhteissa. Ja missä kaikkialla teillä ruutuja on, että kuinka laajasti ympäri Suomen? No me ollaan pyritty löytämään koepaikkoja laajasti ympäri Suomea ja sillä ajatuksella, että sillä paikalla testataan näitä tulevia lajikkeita, missä niitä myös tulevaisuudessa tullaan viljelemään. Eli meillä isoja koepaikkoja tällä hetkellä löytyy Elimäeltä, täältä Kaakkois-Suomesta, sitten Halikosta sekä Pohjanmaalta Laihialta. Ja tämä on aika tärkeä asia, että testataan eri koepaikoilla, koska myös kasvuolosuhteet, ihan säästä johtuvat kasvuolosuhteet muuttuu tosi paljon näillä paikoilla kasvukauden sisällä, sekä myös sitten esimerkiksi valojaksoisuus on ihan eri Pohjanmaalla kuin sitten näillä Etelä-Suomen koepaikoilla. Niin on tärkeää saada kiinni, että miten nämä uudet lajikkeet sitten kasvaa eri paikoissa. No se on kyllä erittäin tärkeää, että koska Suomi on iso maa ja erilaiset olosuhteet. Sen lisäksi, jos mennään näihin kasvuolosuhteisiin vähän tarkemmin vielä, meillä on jokaisella koepaikalla ollut nyt Field Sense sääasemat, eli pystytään aika tarkasti seuraamaan sitä, miten se kasvuolosuhde kasvukauden aikana kehittyy, ja myös sitten palaamaan siihen nyt talven aikana, kun tehdään tulosyhteenvetoja ja katsotaan, että minkälaisia tuloksia on tullut, niin sitä aina pyritään peilaamaan siihen kasvuolosuhteeseen. Ja se on helppo tehdä näiden sääaseman säädatan perusteella, kun siellä pystytään tarkasti rajaamaan myös tiettyjä osioita siitä kasvukaudesta. Joo, no sehän on kyllä
toi säädatan kerääminen ja sen sään tarkempi havainnointi erittäin tärkeä tekijä kyllä ja auttaa paljon niin kasvukauden aikana kuin myös sitten myöhemmin yhteenvetoa tehdessä, että olisi kyllä itsellekin hienoa, että olisi tämmöinen sääasema, täytyy harkita hankkimista, että kun tällä hetkellä se säänseuranta ja menee vaan siihen, että sademittarista katsoo, mitä on satanut ja sekin yleensä unohtuu aina silloin tällöin ja siitä tietää, että sade on tulos, jos kissa pyrkii sisälle, niin semmoinen tarkempi data olisi vähän parempi, että varsinkin näin sitten syksyllä, kun muistellaan, että minkä sellainen se kesä oli. Kyllä, ja näitä sääasemiahan tietysti hankkijalta saa, että kehotan sinuakin Tuomas tutustuu ja tämmöisen sinne pellon reunaan, kun viljelläkin, niin hankkimaan. Ja pääsee sitten paremmin kartalle noista sääolosuhteista. Mutta voitaisiin muutama sana jutella nyt sitten tuosta viime kasvukaudesta, että sehän oli taas kerran hyvin poikkeuksellinen, niin kuin tässä nyt ollaan muutamina viime vuosina totuttu, mutta voitaisiin vähän miettiä tuon viime kasvukauden erityispiirteitä ja vähän niin kuin tämän kerätyn säädatan perusteella ja miettiä, että mitä siellä nyt sitten oikein tapahtui pellolla. No joo, se on ihan hyvä katsoa vähän todellista dataa. Niin. Eli jos lähtään kasvukautta perkaamaan ihan sieltä kylvöstä, mä nyt peilaan vähän, että missä vaiheessa me kylvettiin näitä koeruutuja, niin kylvöillähän päästiin ihan hyvissä ajoin oikeastaan jokaisella koepaikalla, eli siellä ihan huhti-toukokuun vaihteessa ensimmäiset kylvöt selvästi huhtikuun puolella kylvettiin ja niin kuin hyvissä olosuhteissa ja siinä vaiheessa kasvukausi hyvin alussa näytti kyllä oikein hyvältä ja monessa paikkaa siihen saatiin vielä sitten ihan mukavia sateita heti kylvön päälle, mikä on aika optimitilanne. Niin, että alkulähtö oli hyvä. No sitä kyllä itsekin muistelin, että meidän seudulla niin ihan kohtuullisesti alku lähti. Kyllä se näytti hyvältä, mutta sit nopeasti kun alkoi odottamaan sitä kasvuun lähtöä ja orastumista siellä, mutta sit lämpötilat pysyikin melko alhaisena oikeastaan kaikilla näillä koepaikoilla hyvin pitkään. Se oli aika hidas sitten se orastumisvaihe siinä, että se ei lähtenyt niin kuin oikein vauhdilla kasvuun, vaikka olosuhteet oli sinänsä kunnossa kosteuden puolesta, mutta se viileä sää kyllä jarrutti sitä tasasta orastumista. Niin, se tietysti joo. Kylmääni itäminen oli hitaampaa, sen näki ihan selkeästi ja lämpötilakäyrät näyttää saman, mitä itsekin muistelin. Että. Kyllä vaan. No sittenhän lämpötilata lähti pikkuhiljaa nousemaan ja myös kasvustot kiihtyi kovempaan kasvuun ja oraat näytti siinä alkukasvukaudelta monin paikoin oikeinkin hyvältä, mutta sitten pisti taivaalta meni vesihanat kiinni ja lämpötilat alkoi aika nopeastikin sitten kasvamaan aika korkeisiin lukemiin, jolloin tuli sitten ongelmia siellä pellolla ja kasveilla ihan selviä kuivuustressin oireita siinä toukokuun loppupuolella oikeastaan alkoi ilmenemään. Joo, kyllä se tietysti aika äkillinen oli se muutos, että mentiin niinku äkkiä kuivain ja hyvin kuumiin lämpötiloihin Suomen olosuhteisiin ajatellen. Et mentiin ihan helle lukemiin jo hyvin äkkiä jo siitä kesäkuun alussa, toukokuun lopussa. Niin. Kyllä vaan, ja sitten helle lukemat kun yhdistetään tosiaan tämä pitkään sateettomaan jaksoon, niin se on todella
rankka kyllä kasville, mikä on just siinä kovimman kasvun vaiheessa ja siellä alkaa niitä satoisuusikkunan aikakautta eletään siellä, eli se sato määräytyy siellä aika aikaisessakin kasvuvaiheessa, niin se stressi siihen kohtaan kasvukautta on kyllä sit hyvin raju sille kasville, mikä tulee sitten näkymään ihan koko kasvukauden. Joo, kyllä se varmasti jyvälukumäärää vei pois se, että kun yhtäkkiä noustiin korkeisiin lämpötiloisiin ja oli hyvin kuivaa, niin vaikutti varmasti siihen. Kyllä, eli kasvit käytännössä pyrki selviytymään, ne pyrki kasvattamaan vain pääversoa, jolloin se versonta jäi hyvin vähäiseksi ja se kasvi pisti kaikki paukkuunsa siihen pääverson kasvattamiseen ja selviytymiseen siitä kuivasta ajasta. Kyllä. No sitten kun mennään eteenpäin kesäkuun loppua kohden, niin sittenhän taas tuli muutokset olosuhteissa. Joo, kyllä sitten oikeastaan säätila muuttui ihan täysin, että jos mietitään vaikka Elimäen koepaikkaa, niin siellä alkoi yhden päivän erittäin suurella sademäärällä. Siellä tuli yli 90 milliä yhden vuorokauden sademäärä, josta tämä tämmöinen sateinen kausi oikeastaan alkoi ja samalla sitten nuo päiväkohtaiset lämpötilat myös tippui hyvin paljon. Oikeastaan kuvaavaa tässä on se, että jos koko tai ajanjakson kylvöstä puintiin sadesumma Elimäellä oli esimerkiksi 370 milliä ja ennen tätä kesäkuun lopun näitä sateita sadesumma oli vain 60 milliä, niin tämä jakauma on kasvukaudelle hyvin poikkeuksellinen tässä, vaikka kokonaissademäärä on sitten kumminkin aika lähellä tätä pitkäaikaista keskiarvoa, mitä tällä ajanjaksolla on tullut. No joo, on se kyllä aika raju määrä, että ajatellaan, niin se vain 60 milliä tulee siihen alkukasvukauteen ja eihän se sitten kovin suotuisa kyllä mittausten kautta perusteella ollut ja aika äkillinen se 100 milliä tai 90 milliä vettä, niin kyllä siinä on selviytymistä kasveilla taas, että mennään kuivuusstressistä märkyysstressiin ja sen tietysti sitten näkyy varmasti niissä jälkiversoissa, mitä sitten tuli paljon. Kyllä juuri, että siinä sitten nämä kasvit lähti siihen voimakkaaseen kasvuun ja oikeastaan sitä jälkiversontaa tapahtui lajilla kuin lajilla hyvin voimakkaasti ja siellä oli se pääversohan oli siinä vaiheessa tietysti jo aika hyvin pitkällä edellä, kun tämä jälkiversonta tapahtui ja tästä nyt sitten seurauksia ihan sinne puintikauteen saakka selviää, että siellä ne jälkiversot kehittyi hyvin paljon myöhempään sitten kuin tämä pääverso. Kyllä. Oliko miten paljon muuten eroja sitten näissä eri koepaikoissa, missä oli tämä Field Sense-asema, niin mitä niin kuin sanotaan merkittävimpiä eroja sitten tässä sadesumman kautta lämpösumman kertymisessä oli eri paikkojen välillä? No kyllä siellä tietysti paikkakohtaisia eroja jonkun verran oli, mutta ehkä nämä päätrendit pysyivät aika samankaltaisina näissä eri paikoissa, mikä nyt sinällään tuntuu, että oli vähän poikkeukselliselta tälle kasvukaudelle, että yleensä sitten aina eroja myös tulee paljon enemmän, koska näilläkin on välimatkaa hyvin paljon näillä koepaikoilla, mutta ikään kuin trendit, tämä kuiva alkukasvukausi ja sitten tämä sateinen jakso, niin pysyi samana ja sitä kautta sitten joka paikassa oli näitä samoja ongelmia tämän jälkiversonan kanssa ihan sinne sadonkorjuuseen saakka. Kyllä, että ei ollut mikään paikka selkeästi toisia parempi olosuhteiden puolesta. Ei oikeastaan, että ehkä Pohjanmaalla oli vähän tasaisemmat nämä huiput niin sanotusti, mutta ihan
sama trendi tosiaan sielläkin. Kyllä. Eli haastetta oli joka puolella. Kyllä kaikin puolin melko haastava kasvukausi tämäkin. Että tässä tietysti kaikki ottaa semmoista normaalia kasvukautta. Niin, mikä on normaali kasvukausi? No se on tietysti hyvä kysymys ja tullaanko semmoista koskaan saamaan. Tuolla yksi Tanskalla Nordic Seedin vehnänjalostaja totesi hyvin, että normaali kasvukausi on 10 epänormaalin kasvukauden keskiarvo, että se voi pitää aika hyvin paikkansa, että tässä mennään aika epänormaalista kasvukaudesta toiseen ja nämä ääriilmiöt varmasti tulee ilmastonmuutoksen myötä myös lisääntymään ja näiden kanssa on opittava elämään. No joo, kyllä se vähän tuntuu siltä, että tuntuu itsekin, kun tässä viime vuosia miettii, että kyllä se toi määritelmä on varmaan ihan hyvä, että viime 10 epänormaalin keskiarvo on se nykyinen normaali. Mutta tietysti näihin riskien hallintaan vaikeisiin epänormaaleihin kasvukausiin voidaan myös varautua sitten tietysti lajivalinnoilla ja laikevalinnoilla, niin mitäs mietteitä tästä asiasta? Miten maatilan kannattaisi hajauttaa riskiä näillä valinnoilla? Niin, no se on tietysti niin kuin siinä mielessä monipuolinen lajivalinta, että viljellään eri lajeja on se, että monokulttuurissa tai ihan kahden kasvin viljelyssä, niin siinä on munat samassa kodissa ja sitä kautta se riski on aina isompi, että jos vaikka mietitään nyt tätä mennyttä vuottakin, niin tuntuisi, että kaura oli sitten kaiken kaikkiaan tämän vuoden menestyjä selkeästi. Sitten taas ohralla vehnällä oli haastavampaa. Kyllä vaan, jos satotuloksia seurataan, niin kaura kyllä yllättävänkin hyvin voisi ehkä sanoa näin, että mehän ollaan usein totuttu, että kaura tarvii paljon vettä, mutta kaura kyllä sitten selviää myös sen alkukasvukauden kuivuuden paremmin kuin ohra ja vehnä. Että siellä on tämmöisiä ehkä lajikohtaisia eroja, mitä sitten varmaan kannattaa siinä lajivalinnassa ottaa huomioon. Joo, kyllä se varmasti näin on, että se on näin vaikeissa olosuhteissa nyt selvinnyt paremmin. Tietysti sitten, jos lähdetään lajiketasolle, niin yksi keinohan on tietysti vähän valita eri kasvujen lajikkeita sinne että esimerkiksi ohrassakin vaikka, niin otetaan vähän myöhäisempää ja vähän aikaisempaa ohraa, että niillä on vähän erilainen kasvurytmi, niin sitä kautta saadaan sitä riskiä hajautettua, että ne on pikkusen eri kasvuvaiheissa, niin välttämättä ei ole sit jokainen pelto siinä kriittisimmissä kasvuvaiheissa juuri silloin, kun olosuhteet on hankalampia. Ja tietysti myös se, että kun on eri kasvuajan lajikkeita, niin saadaan sitä puintiajankohtaa säädettyä, niin sitä korjuuriskiä hajautettua aika paljon. Sehän on siinä ihan hyviä keinoja. No tietysti tässä myös, että jos ajatellaan vaikka tänne eteläisempiin osiin Suomea, ykkös-, kakkos- ja kolmosviljelyvyöhykkeelle, niin missä syysviljoja viljellään, niin valitsemalla myös sitä aikaisempaa ohraa tai sitten kauraa, niin saadaan syysviljoille helpommin sitä kylvöalustaa, mihin voidaan syksyllä syysviljoja kylvää, että kyllähän tietysti nyt taas tämäkin vuosi näytti, että syysviljat oli kevätviljoja paremmin selvisi näistä haastavissa olosuhteissa, että siinä on yksi keino hajauttaa tätä riskiä ja sama tietysti myös niin kuin vehnäpuolelle, että jos ajatellaan, niin paljon viljellään myöhäistä vehnää, niin siinä helpommin menee se puintiajankohta myöhälle ja
sitten jos otetaan toinen laike vähän aikaisempi, niin saadaan sitä varjoriskiä hallittua. Kyllä. Nyt jos mietitään viime kasvukausia, niin syysviljat on kyllä tietysti menestynyt hienosti ja siellä varmaan yhtenä isona tekijänä on se kevätkosteuden hyödyntäminen siellä, kun on kasvusto pellossa heti pääsee hyödyntämään sitä kevätkosteutta, niin se kasvuunlähtö on hyvin vauhdikasta siellä ja sitä kautta sitten sinne satoon saakka ja tosiaan ihan varten otettavia vaihtoehtoja, mutta miten sä näet niin kuin syyskasvien yleistymisen tulevaisuudessa Suomessa? No kyllä mä luulen, että syyskasvit tulee lisääntymään, koska niillä on kuitenkin paljon näitä hyötyjä sitten, että on niin kuin mainitsit, niin kevätkosteus käytetään paremmin hyödyksi ja sitä kautta tämä syysviljalla satopotentiaali on parempi kyllä ja tietysti myös saadaan pidettyä kasvupeitteisenä peltotalven yli niin kyllä mä näen, että syysviljat ja syyskasvit yleisesti ne on lisääntymään päin mennään niiden osalta. Kyllä, tietysti se satopotentiaalikin on kun jos ottaa sen pienen riskin siinä, niin satopotentiaalikin on monesti sitten onnistuessaan parempi kuin kevätviljoilla. Mutta. Joo, totta kai ei nekään riskittömiä ole, että onhan niissäkin se talvituhoriski aina olemassa. Että täytyy muistaa. No, jos mietitään nyt sitten vähän viime kasvukautta koetulosten perusteella, meillä on siellä nyt näillä havaintoruuduilla hienoja uusia lajikkeita taas paljon esillä, niin jos käytäisiin niitä tässä vähän läpi ja ehkä keskeisiä onnistumisia ja mitä sieltä kannattaisi ottaa huomioon. Se on hyvä. Meillä on tosiaan lajikkeessa tullut tällekin tai tulevalle vuodelle paljon hyviä uutuuksia. Ja myös viime vuonna tullut uutuuksia. Nyt esimerkiksi tähän puhuttiin äsken aikaisista ohrista, niin yksi mielenkiintoinen uutuus oli tämmöinen Hermanni ohra, mikä on aikainen ohra. Lajike on taudin kestävä, laadultaan hyvä, niin on parannettu sitä jyvälaatua paljon. Niin minkälainen Hermanni pärjäsi kaistoilla? No Hermanni muistuu ainakin puintikaudelta silleen, että Hermanni oli aika tasalaatuista kasvustoa. Siellä ei ollut niin kuin puintivaiheessa vihreätä hirveästi joukossa, eli se oli päässyt vähän niin kuin eri tämän aikaisuuden ansiosta niin kuin kasvurytmiltään se selvitti paremmin sen kuivan jakson ja sitten verso ei tullut. Ja tämä ei tosiaan näkynyt siinä, että se olisi ollut heikko satonen, vaan se pärjäsi kyllä tosi hyvin näihin myöhäisempiinkin lajikkeisiin verrattuna tänä vuonna. Et mielenkiintoinen nähdä nyt sitten tulevina vuosina, että miten tämä on, mutta tässä vaiheessa näyttää kyllä todella lupaavalta lajikkeelta tämä Boreali Hermanni. No niin, se on hyvä kuulla ja Hermanni tietysti suurta kiinnostusta osoittikin, että valitettavasti siementuotannossa niin paljon siementä ei saatu mitä kysyntää olisi ollut, että nyt se on loppuun myyty, mutta ensi vuonna sitä on reilummin saatavilla. No sen lisäksi meillähän on tullut jo viime vuonna parikin uutuuslajiketta, on monitahoisten joukosta niin tämmöinen rödhetteohra, mikä on kyllä vakuuttanut tuolla tilatason viljelyssä ja sen lisäksi myös kaksitahoinen feedway-ohra. Minkälaista näillä koetoiminnassa, niin miten tulokset näyttää? No rödhetten osalta tietysti viime vuodelta muistuu oikein hyvä tulos tuolta Laihian koekentältä, eli siellähän oli aika otolliset kasvuolosuhteet, hyvä kasvukaus Pohjanmaalla viime vuonna, niin
päästiin ensimmäisen kerran yli 10 tonnin hehtaarisatoon kevätviljoilla ja se oli tällä Rödhead-lajikkeella nimenomaan ja on kyllä komeen näköinen lajike ja kasvusto, että se oli kyllä nappi onnistuminen sieltä, mutta kyllä sitten kuivempinakin vuosina pystyy tuottaa kyllä isoa satoa ja varmasti ihan satosempien joukossa siellä myöhäisten monitahoisten joukossa on. Ja Feedway nyt vähän tutumpi lajike varmaan ollut jo pitkään kokeissa ja tuolla virallisissa lajikekokeissakin pärjännyt useana vuonna tosi hienosti, että se kuvaa varmaan sitä, että se pärjää erilaisina kasvukausina ja myös laajasti eri koepaikoilla, että siellä on kyllä hyvät lukemat taustalla ja omissa kokeissa myös oikein varteen otettava rehu. No niin, se on hyvä kuulla. Kyllä ja tosiaan Feedway on kaksitahoisten rehuohjien joukossa niin kyllä todellinen satotykki olemassa. Sen lisäksi meillähän on nyt tulossa tämmöinen Eastway-ohja. Se on mallasominaisuuksia selvitellään, eli kaksitahoinen rehu kautta mahdollinen mallasohja. Niin miten Eastway on nyt kokeissa pärjännyt? No Eastway on oikeastaan niin kauan kuin se kokeessa on ollut, niin se on ollut kyllä kestomenestyjä ja tuntuu, että tänä vuonna erityisesti se niin kuin erottu edukseen tuolla ruuduilla, että siinä on kyllä kova lajike sadon tuotanton sekä sit jyväominaisuuksien kannalta ja oikeastaan jokaisella koepaikalla pärjännyt hienosti ja esimerkiksi tuolla Viron virallisissa lajikekokeissa se on sielläkin ollut, niin se oli Satosin ohra siellä ja Suomenkin virallisissa lajikekokeissa ihan kärkipäässä. No niin, sehän on loistavaa, että odotamme mielenkiinnolla tulevaa sen osalta. Itse pistin vielä silmään tuossa, että myös tämä meidän uusi Tanskassa mallasohjaksi hyväksytty Ellinor näytti pärjänneen virallisessa lajikekokeessa kyllä todella hyvin tänäkin vuonna, että siinä on myös sitten mielenkiintoinen uusi vientimallasohja. No sitten, jos mietitään vähän kauroja, niin kaurathan pärjäsi tänä vuonna todella hyvin yleisesti, mutta mites meidän uusi taikakaura? No tosiaan tämä Borealin jalostama taikakaura on noin 3-4 päivää aikaisempi näitä ihan myöhäisempiä kauroja, mutta on kyllä tuottaa suurta satoa ja siellä on kyllä jyväominaisuudet on sinällään kunnossa, eli siellähän kauran osalta, jos mietitään myllykauraa, mitä Suomestakin paljon viedään, niin siellä arvostetaan suurta jyväkokoa ja näitä jyväominaisuuksia paljon, niin näissä oikeastaan kaikissa lajikkeissa, mitä meillä tässä on ollut mukana ja portfoliossa, niin on kyllä nämä ominaisuudet kunnossa. Että taika on kyllä mielenkiintoinen uutuus tuohon porukkaan. No niin, hyvä juttu. Eikä tainnut meidän vanhemmat lajikkeet Harmony ja Avenuakaan olla ihan huonoja tänä vuonna. No siinä oikeastaan Harmony ja Avenu on sieltä ihan myöhäisestä päästä ja sitten myös samalla sieltä satosimmasta päästä kauroja ja Avenu satosuudellaan ehkä, jos nyt vedetään keskiarvosatoja ja katsotaan virallisten tuloksia myös, niin on vähän satosampi, mutta Harmonyssa sitten erottuu se jyväkoko on kyllä aika ylivoimainen, että siellä puhutaan 1000 jyvän painoa noin 47 grammaa, mikä on kyllä poikkeuksellisen iso. Se on kyllä kaudelle iso. No niin, eli hyvin on lajikkeet pärjännyt. Kyllä vaan, ja kauroista ne on, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin se on kyllä viime kasvukauden yksi menestyjä kasvi kyllä. Kyllä.
Vehnissä taisi olla haastavampi vuosi yleisesti. Että. No kyllä ainakin tuolla kokeissa ja mitä nyt viljelijöitäkin kuuluu ja omia kokemuksiakin on, niin kevät vehnällä oli aika haastava kasvukaus näiden olosuhteiden vuoksi. Mutta tätä vaihtelua tapahtuu näissä Suomen olosuhteissa. Niin, sen kanssa on elettävä. Oliko miten meillähän nyt oli uutena lajikkeena vehnässä tuli tämä aikainen iisakkivehnä, ja sen lisäksi meillä on aikaisena toinen aikainen vehnä helmi. Miten nämä pärjäs verrattuna sitten taas myöhäisempään Sibeliukseen tai vaikka Jaareliin? No viime kasvukaudella aikaiset lajikkeet oikeastaan joka lajilla pärjäs niin kuin verrattain hyvin siihen niin sanottuun normaaliin tai yleiseen eroon, että kun puhutaan myöhäisemmistä lajikkeista, ne on usein satosempia tietyn määrän, mutta nyt se ero tuntuu tällä kasvukaudella, että oli vähän pienempi, eli tämä suosi tämmöinen kasvukaus ainakin näillä koepaikoilla näitä aikaisia lajikkeita, mutta sitten toisaalta kyllä jossain paikoissa on myös kuullut, että näitä aikaisia se on sitten jossain olosuhteissa kaikista eniten kurittanut se kuivajakso. Se riippuu hyvin paljon siitä, että mihinkä kasvuvaiheeseen se kasvi pääsee, kun se kuivuustressi alkaa. Ja se sitten riippuu kylvöajankohdasta ja monesta muusta tekijästä. Kyllä, että päästään taas tähän juuri, että eri kasvuajan lajikkeilla voidaan sitä riskiä hajauttaa. Kyllä vaan. Kyllä. No niin. Näin se on, näin se vaan menee. Mutta tietysti se, että lajikkeita testataan, mutta ne täytyy sitten saada myös sinne siementuotantoon ja viljelijöille, että sitä varten meillä on sitten hankkijalla tämä siemenliiketoiminta, mitä tehdään yksi hankkia pitäisikö sanoa vanhan historian peruskivistä. Sitä on oikeastaan lähdetty paljon liikenteeseen. Niin, kerrotko Tuomas, mikä sen siemenen matka on sieltä pellolta sinne sitten kylvettäväksi siemeneksi? Mitä siinä välillä tapahtuu ja mitä tässä hankkijan sisällä oikein tämän asian tiimoilta puhutaan? No joo, meillähän on tosiaan kaikki perustuu meidän sopimusviljelijöihin. Meillä on toistasataa sopimusviljelijää, jotka tuottaa meille raaka-ainetta, siemenraaka-ainetta, sertifiointia, kunnostusta ja sertifiointia vaaditen, eli se sieltä se lähtee. No sen lisäksi sitten viljelijät, kun on viljellyt sen siemenviljan, niin sitten se testataan esinäytteestä itävyys, puhtaus ja sen jälkeen kun esinäyte on kunnossa, niin sitten tietyssä vaiheessa kautta niin otetaan tuonne meidän siemenpakkaamoille tai siemenkeskuksille niin kunnostettavaksi. Että meillä on Hyvinkäällä ja Alastarolla siemenkeskukset. Hyvinkäällä kunnostetaan sekä viljan siemeniä että nuimia öljykasvien siemeniä, ja Alastarolla kunnostetaan viljan ja valkokasvien siemeniä. Että meillä on kaksi siemenkeskusta, missä pakataan siemenet, kunnostetaan ja pakataan siemenet. Ja se on tosiaan niin kuin meillä on isot lajittelijat, joilla saadaan todella hyvänlaatuinen lajittelutulos, että meillä on siemenen laatu on erinomaista. Ja no nyt kun laadusta tuli puhe, niin mitäs tällä kasvukaudella oliko haasteita siemenen laadussa, että tuolla kun katsotaan koetuloksia ja laatuja sitä kautta, niin tuntuu, että jyväkoko jäi paikoin vähän pieneksi, mutta minkälaisia kokemuksia sitten siellä siemenkeskuksella on ollut?
No, olihan tämä laadunkin kannalta haastavampi vuosi, mutta yllättävän hyvä kuitenkin siihen nähden, mitä tuossa kesällä pelkäsi, että kun sitä olosuhteita katteli, niin yllättävän hyvää siemenlaatua kuitenkin. Että ison ongelmahan on niin kuin se siementuotannossa tänä vuonna oli niin kuin muussakin viljelyssä, niin se, että satomäärät jäi suhteessa pienemmiksi. Mutta jos mietitään niin siemenlaatua, niin eniten ehkä ongelmia on monitahoisissa ohrissa ollut. Niissä itävyyksissä on ollut paljon vaihtelua ja keskimäärin itävyys on ollut vähän normaalia vuotta heikompi. Ja niissä myös jyväkoko on vähän normaalia vuotta keskimäärin pienempi. Ja niissä myös tuntuu, että satomäärät eniten flopannu. Sitten taas jos vedetään kaksitahoisia ohriin, niin tuntuu, että niissä ei ole niin isoa vaihtelua itävyyksien suhteen. Että yllättävän hyvälaatuista itävää siementavaraa on tullut ja myös 1000 siemenen painot on ihan kohtuullisen hyvällä tasolla. Että ei poikkea niin kuin siitä odotetusta juuri yhtään. Että Vehnissä sitten taas ehkä niissäkin on itävyyksissä vaihtelua paljon, on hyvälaatuista, mutta sitten on myös heikomman itävyyden tavaraa tullut esinäytetiedoissa. Ja TSP:ssä on myös paljon vaihtelua, että 1000 siemenen paino vehnillä on pikkusen pienempi kuin normaalina vuonna. Jos puhuttiin äsken, että kaura eli kasvukauden voittaja, niin kyllä se tuntuisi melkein olemaan siemen laadunkin suhteen niin vähiten poikkeaa siitä, että aikaisissa kauroissa itävyydet on todella hyviä ollut. Ja myös siemenkoko on ihan hyvällä tasolla. Et myöhäisimmissä on vähän enemmän vaihtelua ja siemenkoko jää pikkusen keskimääräistä pienemmäksi. Mutta tosiaan ihan hyvälaatuista siementä saadaan kyllä. Kyllä vaan. No meillä hankkijallahan nyt sit tietysti etsitään näitä uusia siementuottajia koko ajan ja voitko siitä kertoa vähän, että minkälaisia vaatimuksia tähän siementuotannon aloittamiseen on? No joo, tietysti siinä on tärkeä tekijä, että haluaa tuottaa hyvänlaatuista siemenviljaa. On se että lähtökohta, mutta tietysti mitä viranomaisvaatimukset asettaa, niin tärkeä tekijä on tämä hukkakautetilanne, eli siemenviljelytilalla niin ei saa olla kun hukkakauraa noilla lohkoilla. Tietystikään sillä lohkolla, millä siementä tuotetaan, niin ei saa olla hukkakauraa missään nimessä. Ja sitten muita lohkoja, niin jos sulla on yksi lohko hukkakauraa rekisterissä, niin siemen tuottaminen onnistuu kaikilla lajeilla. Mutta sitten jos sulla on 2 lohkoa hukkakauraa rekisterissä, niin sen jälkeen se onnistuu vain timoteille ja puna-apilalle ja öljykasveilla. Eli se hukkakauratilanne pitää olla kunnossa, koska Suomessa kuitenkin niin siemenviljaa tuotetaan lohkolta, jolla hukkakauraa ei esiinny. Että kesällä viljely tarkastetaan niin hukkakauratilanteen osalta, eli ettei siellä esiinny hukkakauraa, ja sitten myös lajin puhtaus katsotaan pellolla jo ensimmäisen kerran ja tautitilanne. Ja tarkastetaan myös sitten, että esikasvirajoitukset täyttyy. Eli siemenviljelyä aloittaessa myös täytyy olla viljelykierto saada sellaiseksi, että kaikki esikasvirajoitukset täyttyy. Että
Ja tietysti Kyllä vaan, sitten hyvä on olla myös koneet ja kalusto sellaiset, että pystytään ne pitämään puhtaana, jotta sitten ei sitä ainakaan pilata sitä hyvää siemenraaka-ainetta epäpuhtaalla puimurilla tai kuivurilla. Kyllä vaan, eli varmaan tämmöiset huolelliset viljelytoimenpiteet oikeastaan joka vaiheessa, että keskitytään siihen koneiden putsaamiseen ja myös sit kasvukauden aikana tarkkailuun ja tehdään sitä omaakin tarkastusta siellä ja ollaan tarkkoja. Kyllä, joo, huolellista viljelyä vaatii, mutta sitten taas mahdollistaa vähän lisäeurojen saamisen siltä peltohehtaarilta. No mitäs jos aihe nyt kiinnostaa, niin miten pitäisi toimia, jos haluaa aloittaa siementuotannon hankkia? No sitten yhteyttä vaan meidän siemenkeskusten henkilökuntaa ja siellä sitten keskustellaan asioista ja vähän siitä, mitä lajiketta ja lajia haluaisi siemenviljellä, niin sieltä se homma lähtee. Aivan. No pitäisikö meidän tähän loppuun nyt vähän kerrata vielä, että miksi kannattaa se sertifioitu siemen valita ja mitä hyviä puolia siellä on ja mitkä kannattaa ehdottomasti pitää mielessä tässä vaiheessa vuotta, kun sitä tulevaa kasvukautta nyt sit suunnitellaan ja niitä kylvöt on jo mielessä. No joo, se on ihan hyvä vetää yhteen oikeastaan tämä mitä tässä on keskusteltukin eri vaiheessa, niin tietysti selittisiemen, se on viljelystarkastettua, eli se on se puhtaus, lajikeaitous ja se hukkakaurattomuus, niin se on tarkastettu ja sitten se meidän lajitellaan ja kunnostetaan meidän hankkijan siemenkeskuksilla meidän tuottama selittisiemen on kyllä ensiluokkasta ja se on meillä nuo raja-arvot on vielä vähän viranomaisvaatimuksia tiukempia, koska me haluamme taata, että on varmasti ensiluokkaista siementä. Ja sitten tietysti tämä lajikkeen vaihto on mahdollista sitä kautta, että niin kuin tuossa näitä uusia lajikkeita on testattu ja todettu, että kyllä siinä lajikekehityksessä vaan tapahtuu asioita, eli päästään sadontuotossa viljelyominaisuuksissa eteenpäin, että on sitten paremmat mahdollisuudet saada sitä tuottoa sieltä pellolta, kun sulla on hyvä lajike viljelyssä. Et heitän nyt vaikka tässä esimerkin, että justiinsa kun puhuttiin tuota Avenue-kaurasta, niin siinä on myöhäinen huippusatoisa kaura. Samalla kasvuajalla on oleva vähän vanhempi Pelinda, ollut paljon viljelyssä 10 vuotta sitten, niin nyt se on kuitenkin jo tullut lähes 1000 kiloa päästy Pelindasta eteenpäin kuin sadontuotossa ja viljelyominaisuudet on vähintään yhtä hyvät, niin kyllä vaan kannattaa siihen uuteen lajikkeeseen vaihtaa. Tehdään kasvinjalostuksessa hyvää työtä ja myös kannattaa muistaa sitten sen korkeamman satotason lisäksi myös muut ominaisuudet, mitkä jatkuvasti paranee, eli lujempaa kortta, enemmän laonkestoa sekä sitten taudin kestoa jatkuvasti nyt kun uusista lajikkeista puhutaan, niin sieltä tulee tosi paljon hyötyjä kyllä näissä lajikkeissa. Kyllä, juuri näin, että eteenpäin siinä mennään hiljaa pienin askelin. Kyllä vaan, ja sitä työtä tässä jatketaan ja tulevaisuudessa näitä Suomessa testattuja ja Suomeen tarkoitettuja lajikkeita myös täältä Nordic Seedin kautta sitten omasta putkestaan odotettavissa. Odotellaan mielenkiinnolla. Kyllä, se on juuri näin.
No niin, alkaa olla meillä tämä ensimmäinen jakso valmiina, niin kiitoksia kuulijoille ja oikein mukavaa talven jatkoa ja toivotaan vähän normaalimpaa kasvukautta sitten tulevalle kesälle.